Nouskaamme kuulemaan tämän pyhäpäivän evankeliumia Luukkaan luvusta 17. Halleluja, halleluja, halleluja. Matkallaan kohti Jerusalemia Jeesus kulki Samarian ja Galilean rajaseudulla. Kun hän oli tulossa eräseen kylään, häntä vastaan tuli 10 spitaalista miestä. Nämä pysähtyivät matkan päähän ja huusivat: Jeesus, opettaja, armahda meitä. Nähdessään miehet Jeesus sanoi heille: menkää näyttämään itsenne papeille. Mennessään he puhdistuivat. Huomattuaan parantuneensa, yksi heistä kääntyi takaisin. Hän ylisti Jumalaa suureen ääneen, lankesi maahan Jeesuksen jalkojen juureen ja kiitti häntä. Tämä mies oli samarialainen. Jeesus kysyi: eivätkö kaikki 10 puhdistuneet? Missä ne 9 muuta ovat? Tämä muukalainenko on heistä ainoa, joka palasi ylistämään Jumalaa? Ja hän sanoi miehelle: nouse ja mene, uskosi on pelastanut sinut. Näin kuului pyhä evankeliumi. Kalliisti lunastanut kuulijat, tänään siis puhutaan messuissa ja kirkoissa kiitollisuudesta. Mutta kuulun evankeliumin pohjalta on kyllä puhuttava myös muusta. Mutta aloittakaamme kiitoksesta ja kiitollisuudesta. Mitä on kiitollisuus? Meidän yleinen kokemuksemme kai on se, että emme me oikein opi kiittämään käskemällä ja hoputtamalla. Kiitollisuus ei ylipäätään ole mikään sellainen asia, johon ihmistä voitaisiin ulkoapäin käskeä, vielä vähemmän pakottaa. Me ymmärrämme kyllä, että on tärkeää olla kiitollinen silloin, kun saa osakseen apua ja hyvyyttä. Voimme vaatiakin itseltä ja muilta kiitollisuutta. Silti me ymmärrämme, että aito kiitollisuus syntyy vapaasti sisältäpäin. Pakotettu kiitos on raskas ja ikävä lainteko. Tuskin haluamme sellaista hyvettä, vaikka se tietyissä tilanteissa säilyttää oman tai vaikkapa lasten julkisivun eheänä. Mistä saisimme sydämen, joka vapaaehtoisesti syttyy kiitokseen? Kysymys on sitä tärkeämpi, kun tiedämme, että kiitollisen ihmisen on täällä maailmassa helpompi elää kuin aina tyytymättömän. Kiitollinen ihminen ei tuskaile kaikista pikkuasioista, ei vaikeuksista, vaan hänestä huokuu jotain lämpöä ja valoa ja tasapainoa muitakin kohtaan. Kun evankeliumikirja on pannut otsikoksi kiitollisuus, se ehkä johtuu siitä, että tämä kuultu Luukas 17 jakso pidetään jonkinlaisena esimerkkikertomuksena, jonka tarkoituksena on muistuttaa meitä kiittämisen tarpeellisuudesta. Ja siten saarnan pääajatus voisi olla kiitollisuus. Onhan tarpeen muistuttaa itseään ja toisia siitä, miten paljon Jumalan armosta ja lahjana meillä on sellaisia asioita, joista aidosti voisi kiittää.
Voi miten suurta, että meillä on Jumalan sana. Voi miten suurta, että meillä on ystäviä. Meillä on useimmilla perhe, monilla lapsia tai lastenlapsia. Me kiitämme ystävistä kuluneesta kesästä, syksyn kirkkaista päivistä, kuten tänäkin aamuna on ollut hyvin kirkas ja kuulas syysaamu. Kiitämme metsän kutsusta, sävelten maailmasta. Paljon on kiittämistä. Mutta silti nyt pääaihe ei ole kiitollisuus. Lapset voivat koulussa ja kotona oppia sanomaan kauniisti kiitos, ja aikuisten on myös syytä se hallita. Mutta eihän se merkitse sitä, että heidän sydämensä olisi kiitollinen ja että he olisivat kaikki valoisia ihmisiä. Heidän kiitoksensa jotenkin surkastuu, elleivät elämän eräät muut pääasiat ole kohdalla. Ellei ole sellaista elämän sisältöä ja kestävää perustaa, että voi kokea, minä olen todella saanut Jumalalta paljon lahjoja. Käsky ei synnytä sydämessä kiitosta. Toiseksi kertomus kymmenestä spitaalisesta ei ole esimerkki kertomus. Se ei ole siis vertauksen tapainen opetus, jolla ei olisi historiallista pohjaa. Päinvastoin siinä kerrotaan tapahtumasta, joka todella tapahtui. Jeesus kohtasi ne 10 spitaalista Samarian ja Galilean rajaseudulla. Eteemme ei tuoda ainoastaan samarialaisen kiitosta, vaan tuo koko parantumistapahtuma, mikä sanoma siihen tapahtumaan sisältyy, sitä saamme kysyä. Varmasti sinuakin on joskus askarruttanut, mitä tapahtui niille 9. Mahtoivatko he olla niin peräti kiittämättömiä ihmisiä? Ja onko meillä jotenkin varaa osoittaa heitä sormella? Moitimme ja pauhaamme, olivatpa he kelvottomia nuo 9, kehtasivat olla kiittämättömiä. Emmekä usein ole itse sen kummempia. Mahdollisesti noilla 9 on niin kiire omaisten luo. Nyt kun ei enää ollut sitä taudin rakentamaa raja-aitaa, eikä ollut pakko pysyä eristyksessä. Ehkä olivat uudessa olotilassaan niin onnellisia, että he unohtivat Jeesuksen, joka oli muuttanut heidän elämänsä. Emme tiedä tarkkaan. Kun tarkkaan luemme tuota tekstiä, Jeesus ei sanonutkaan, että ne kaikki 10 eivät olisi kiittäneet parantumisestaan. Sen sijaan sanottiin, huomattuaan parantuneensa, yksi heistä kääntyi takaisin. Hän ylisti Jumalaa suureen ääneen, lankesi Jeesuksen eteen jalkojen juureen ja kiitti. Ja tämä mies oli samarialainen. Ne 9 muuta olivat siis ilmeisesti juutalaisia syntyperältään. Ja he lähtivät luonnollisesti Jerusalemiin omien pappiensa luo. Miksi juuri pappien? Koska juutalaisessa yhteiskunnassa, Vanhan testamentin eräiden tekstien pohjalta periytyen, papeilla oli myös sosiaalisia tehtäviä. Muun muassa päättää siitä, minkä asteinen tietty ihotauti oli kyseessä. Papin oli julistettava ihminen terveeksi, jos tutkinta oli sellainen. Samarialainen meni varmaan omien pappiensa tykö Garissimin vuorelle. Kun Jeesus toisessa yhteydessä paransi spitaalisen miehen, josta Luukkaan 5. luvussa luemme, hän sanoi silloinkin,
Käy näyttämässä itsesi papille ja anna puhdistautumisestasi Mooseksen lain mukainen uhri heille. Tällaiset ohjeet perustuivat 3. Mooseksen kirjassa annettuihin säädöksiin. Ei ole siis syytä olettaa, että juutalaiset olisivat hylkineet näitä säädöksiä. Todennäköisesti ne 9 menivät Jerusalemiin ja kiittivät siellä. Tästä syystä tämän päivän evankeliumin kertomuksen korostus on tässä. Samarialainen tuli takaisin Jeesuksen luo. Jeesuksen luo. Ja kiitti häntä. Ero ei ollut ulkonaisen kiittämisen puutteessa, vaan siinä, että tämä yksi tuli Jeesuksen luo ja kiitti häntä. Mitä tämä merkitsee? Miksi vain yksi palasi? Jeesus kysyy kyllä, eivätkö kaikki 10 puhdistuneet, missä ne 9 muut ovat? Eikö papeille näyttäytyminen riittänyt enää? Eikö ollut tarpeeksi se, että he kiittivät Jumalaa siellä, missä olivat oppineet sen omien jumalanpalvelusmenojensa mukaan tekemään? Mitä tässä samarialaisen paluussa voisimme nähdä? Samarialainen ymmärsi sen, mitä nuo 9 muuta eivät ymmärtäneet. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tässä Jeesuksessa Kristuksessa. Seisottiin ikään kuin uuden ja vanhan liiton rajalla. Ne 9 jäivät vanhaan hurskauden harjoitukseen. Heille riitti edelleen juutalaisuuden säännökset. Mutta samarialainen ymmärsi, tässä on Messias. Jumalan valtakunta tulee lähelle. Uusi murtautuu esiin. Tässä on se, jolla on valta ja voima parantaa ja tehdä se omalla sanallaan. Tässä on se, jolla on valta sairauden ja kuolemankin yli. Rakkaudesta Jeesus paransi spitaaliset. Hän oli Jumalan hyvän tahdon ilmoittaja. Tuolla teollaan Jeesus kirkasti Isää. Hän näytti samalla, kuka hän itse on. Mutta juutalaiset olivat niin sidoksissa vanhaan ajattelutapaan, että vain Jerusalemi oli oikea kulttipaikka ja ilmoituksen paikka. He eivät ymmärtäneet kohdanneensa Messiasta. Mutta samarialainen ymmärsi ja uskoi, tässä on Jumalan poika, tässä on Messias. Ja samarialainen sai kuulla Herran sanat, nouse ja mene, sinun uskosi on pelastanut sinut. Tässä oli kysymys Jumalan valtakunnan esiin murtautumisesta ja uskosta Jeesukseen Kristukseen. Spitaalista parantunut mies ei opeta vain kiitollisuutta, vaan hän opettaa meille tänään myös uskon vanhurskautta. Hän opettaa meitä uskomaan ja olemaan pelastettuja Jeesuksessa Kristuksessa. Ja sen tähden kiittämään. Ratkaiseva kysymys tänään myös sinulle ja minulle on se, tajuammeko me Jumalan valtakunnan jo tulleen Kristuksessa meidän luoksemme? Se on ratkaiseva kysymys. Sillä Raamatun mukaan mekään emme voi itse itseämme pelastaa. Me olemme kaikki sairaita, vaikka emme spitaalitautisia, niin synnin taudin vaivaamia, turmeltuneita, synnin myrkyttämiä, tuomittuja, kuolemaan omia omassa varassamme. Syntinen ihminen on eristetty. Ei vain ajallisesti, maantieteellisesti jollekin syrjäiselle alueelle, vaan
mikä järkyttävää, iankaikkisesti eroon Jumalasta ja taivaasta, ellei hän löydä apua ulkopuolelta. Kaikki ovat samassa asemassa, kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta, Paavali julistaa roomalaiskirjeessä. Tämä synnin tauti vääristää niin monella tapaa elämäämme ja ihmissuhteitamme. Ja kauheinta on, että se kadottaa meidät, ellei auttajaa tule. Me tarvitsemme kaikki Jeesusta. Siksi on niin hyvä, että olet tänään tullut messuun, jossa myös saat nauttia Herran Jeesuksen Kristuksen ruumiin ja veren alttarin sakramentin. Ilo sanomana kirkko saa nyt julistaa, että kaikilla syntisillä on auttaja ja parantaja. Jeesus paransi tuon samarialaisen miehen ruumiin ja sielun. Pelastuksen aika koitti. Ajatteletko sinä, että Jeesuksen aika olisi mennyt ohi? Ei suinkaan. Paavalikin sanoi yhdessä kirjeessä, katso, nyt on otollinen aika, nyt on pelastuksen päivä. Me olemme sairaita ja syntisiä, mutta kenenkään ei tarvitse huutaa turhaan apua, sillä Jeesus kuulee avun pyyntömme. Jo kaukaa hän kuulee meidän huutomme, Jeesus Kristus armahda meitä. Rakkaudessaan hän auttaa, vaikka emme aina heti näe, millä tavalla se tapahtuu, emmekä ymmärrä Jumalan auttamistapoja. Varmaan nuo spitaalisetkin hämmästyivät, kun Jeesus, silloin jo kuuluisa parantaja, ei heti sillä paikalla parantanut heitä, vaan käski mennä pappien luo. Uskonpuhdistajamme Luther kirjoittaa tähän liittyen, samaa tapaa Herra käyttää meihinkin katsoen, vahvistaakseen ja koetellakseen meidän uskoamme. Hän kohtelee meitä niin, ettemme ymmärrä, mitä hän aikoo meille tehdä. Näin hän tekee sen vuoksi, että ihminen heittäytyisi kokonaan hänen sulaan hyvyyteensä, eikä epäilisi, että Jumala antaa sen, mitä me pyydämme, tai jopa parempaa. Puhuttelevaa spitaalisten kertomuksessa on vielä se, että nuo kaikki 10 olivat Jeesuksen rakkauden kohteena. Kaikki parantuivat taudistaan, mutta vain yhdelle sanottiin, sinä olet pelastunut. Raamatun kokonaissanomaan siirrettynä tämä tuo etsimättä mieleen, että juuri näin meidän uuden liiton ihmisten laita on. Jeesus tuli tänne kaikkia varten. Hän kuoli Golgatalla jokaisen edestä, eroituksetta. Hän toi autuuden kaikille, eroituksetta. Hän teki Golgatan ristillä koko maailman vanhurskaaksi, ja jokaisella on lupa sanoa omalla kohdallaan. Hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha, kuten Jesaja profeetta oli ennustanut. Jumala on ilmestynyt tänne ja kärsi rangaistuksen Jumalan poika, jotta meillä olisi rauha. Synti on sovitettu. Se ei enää kadota. Ajattele, se ei enää kadota, vaikka synti meissä olemuksessamme yhä on. Ansioton ja huono saa armon. Ja tällaisina me saamme olla tänäkin syyspäivänä taivaan kansalaisia. Ja saamme kiittää Jumalaa ja vapahtajaamme Jeesusta. Mutta vaikka koko maailman synti on sovitettu, kaikki eivät kuitenkaan viimein pelastu. Raamattuhan näin myös opettaa. Osa joutuu ikuiseen vaivaan.
Lunastettu ja menee helvettiin, sanoi Pietari Kurvinen. Miksi? Sen tähden, että ihminen jää omaan vanhaan uskonnollisuutensa ja syntielämäänsä, omatekoiseen Jumalan palvelukseensa ja hylkää Jeesuksen. Toisin sanoen, samarialainen saarnaa meille tänään myös uskoa. Uskoa Jeesukseen. Hän palasi Jeesuksen tykö. Mekään emme saa etsiä mistään muualta apua. Apostolien teoista me luemme, ei kukaan muu voi pelastaa kuin hän. Mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaa, ei ihmiselle ole koko taivaan kannen alla annettu kuin nimi Jeesus. Usko Jeesukseen. Rakenna elämäsi hänen varaan. Elä hänen jalkojensa juuressa. Elä hänen sanojensa oppilaana. Omista joka päivä hänen syntien anteeksi antamustaan. Ja silloin katso, sydämesi syttyy aidosti kiittämään käskemättä. Kun olet ymmärtänyt jotakin Jumalan suuresta hyvyydestä syntisiä kohtaan. Jumalan valtakunnassa halveksituilla, syrjäytyneillä, hyljeksityillä, alaspainetuilla on samat oikeudet kuin muilla. Kun oma huonoutemme ja pahuutemme masentaa meitä, lohduttakoon se, että evankeliumeissa juuri usein halveksitut ihmiset, joita ei pidetty minäkään, tulevat esiin nostetuiksi ja pelastetuiksi. Jeesuksen edessä ei ratkaise erinomaisuus, ei opinnot, ei raha, ei valta, ei tausta, ei sukumme, ei ominaisuutemme. Kaikki ovat hänelle samanarvoisia ja hänen rakkautensa osallisuudessa. Vielä lopuksi tekee mieli sanoa, että tämäkin spitalisten kertomus on myös lähetystyön teksti. Evankeliumi kuuluu kaikille. Samarian mies omisti pelastuksen Jeesuksessa ennen juutalaisia. Kuka ikinä tahtoo, tulkoon ja ottakoon elämän vettä lahjaksi. Pelastus on valmiina kaikille. Ja näin myös me saamme tänään uskon kautta olla vanhurskaita ja valmiita taivaaseen Jeesuksen ansiossa. Kun saamme kaiken anteeksi, ja saamme matkata kohti taivasta. Meitä kutsutaan ilmentämään kiitollisuuttamme rakkauden teoin ja kertomalla ilosanomaa toisille. Uusi aika on koittanut Kristuksessa. Sydämemme nouskoon iloon ja kiitokseen. Aamen. Rukoilkaamme. Herramme ja vapahtajamme, monet sairaat kärsivät ja ahdinkoon joutuneet, ovat sinulle hädässään. Jeesus, armahda meitä. Sinä annoit avuttomille avun, toivottomille toivon, kuolleille elämän. Kiitos Herra, että sinä olet yhä sama, eilen ja tänään ja ikuisesti. Ota vastaan meidänkin avuttomuutemme. Meidänkin hätämme ja pelkomme tämän päivän maailmassa. Armahda ja auta meitä. Kiitos siitä, että saamme levätä sinun armossasi. Kiitos, että parantavan sanasi voima yhä yltää heikkojen toivoksi ja väkevyydeksi. Sinulle olkoon kunnia ja kiitos ja ylistys ikuisesti. Aamen.